Kesä jatkuu vielä sen verran, että lähdemme käymään tuolla Pohjois-Norjassa. Mennään joko Havøysundin tai Kirkkoniemen huudeille. Vähän, että miten pystyy ajamaan 3 astetta on nyt lämmintä. Ja sen mukaan vähän mennään. Mutta lähdetäänpä katselemaan, miltä siellä näyttää. Sattui kyllä tälle reissulle tosi kaunis ilma, ainakin tähän alkumatkaan. Aurinko paistaa hienosti tuolta. Aika matalallahan se toki jo paistaa. 70 kilsaa Sodankylästä pohjoiseen. Tässä on tämmönen chippi- ja suhauslättypaikka tuossa oikealla puolella tie. Näkyy olevan jo kiinni. Täällä on turistia kyllä liikkunut vielä ihan viime aikoihin asti. Asuntoautoa ja matkailuautoa ja vaunua. Moottoripyöräilijät on kyllä vähän harventunut. Mutta sesonki on loppunut lettupaikoista tietysti. Sumuun kerros tuolla Vaaran keskivaiheita. Tuolta se näkyy kamerallekin asti. Saavutti Vuotson kylään ja tässä on tämmönen Vuotson kanava, joka nyt ylitetään. Se yhdistää Porttipahtaa ja tuon Lokan Tekojärvet. Jos en ihan väärin muista, niin se on pitänyt siirtää enemmän maata mitä Saimaan kanavassa silloin aikana. Ivalo on 50 ja 1 astetta on lämmintä tässä. Nyt on vähän semmoinen fiilis, että Ivalossa lounan jälkeen kyllä räpsähtää vielä 1 vaatekerta tähän lisää, että pysyy vielä mukavana tämä ajaminen. Melko viiliä meinaa olla. Yleensä tästä Saarisenan pohjoispuolta aika hyvät näkymät. Tällä kertaa taitaa olla perinteinen Norjan säänäkymä, vaikka ei olla edes Norjassa. Mutta tämän näköistä Saarisella ihan kiva sinne, vaikka ei täällä mitään näkyy. Ja itse asiassa aika jännä homma kävi sääselkäni ihan erinäköiseksi verrattuna tuohon huipun eteläpuoliseen säätilanteeseen. Ja näin ne vain tunturit pysäyttää nyt sää. Täällähän aukesi tämä keli ihan täysin. Ivalosta Löpöä kohti Utsjokia. Tämä on kans hienoa mestaa tämä Ivalo ja Inarin välinen 40 kilometriä. Se on pikkujärviä välissä, Ukojärviä ja Rahajärvi tuolla vasemmalla puolella hetken päästä. Sitten saavutankin tietenkin sinne Inari itse. Tämä on moottoripyörällä mukavaa ja tämmöistä mutkatietä. Vähän alkoi siltä tuntuu tuossa kaupassa, että päivä saattaa olla yllättävän pitkä tänään, jos painaa sinne Havøysundiin asti. Niin nyt on välitavoitteeksi muuttunut tuo Lakselvi eli Lemmijoki. Siinä on 200 kilometriä. Siinä katsotaan päivän jaksaminen ja sen mukaan sitten edetään joko Havøysundin tai jäähän sinne jonnekin Lemmijoen uudelle yöksi. Joo, nythän on siis lokakuun 15. päivä 25 vuonna ja 5 astetta on nyt lämpötila. Uskomatonta kuinka vaikuttaa tuommoinen lämpötilaero muutama asteen tullessa Ivaloa kohti, niin se oli 1 astetta lämmintä ja nyt on tosiaan tämä 5. Tämä on ihan eri lämmintä keliä. Täytyy kyllä hattua nostaa niitä talvimotskarityypeille, jotka täällä painaa just tätä tietä kohti Nordkappia. Ei ne välttämättä nopeusrajoitusten mukaan tietenkään ajene. Mutta vielä 2-30 kilometriä on Karikasniemelle ja siitähän sitä sitten ollaankin Norjan puolella. Inarijoki siinä ja näin olemme Norjan puolella. Finnmarkin lääniin tultu. Karasjoen kunnassa. Karasjoki onkin sitten vähän isompi paikka mitä tuo Karikasniemi tuolla Suomen puolella. Aurinko tuolla vielä loimottelee. Kivasti valaisee tuota vuoren seinämää tuolla ja muutenkin tuota aluetta. Varmaan kauan kestää, että se menee tuonne horisontin alapuolelle. Kello on nyt Suomen aikaa 24 ja Ivalon korkeudella siinä 7 maissa alkaa tulla jo niin pimeä. Joku mennään.
Näin käännytään Lakselviin. Se on Panakin lentokenttä näkyy tuossa kanssa. Just nytten edessä siellä. Käydäänkö vähän lisää polttoainetta samalla ihan pikku tauko tässä. Ja lähdetään kattoo tästä tämmönen paikka, jossa voisi olla vaikka yötä. Kyllähän sitä tähän tietenkin jäähän yöksi. Se on vielä hyvät peliajat. Iltaa rauhoittua istua tuossa ja katsella. Täällä on poltettu nämä nuotiota vähän enemmän ja vähemmän. Joo. Aivan selvä homma. Otetaan katsoa paras paikka tästä mikä olisi. Siihen sitten teltta pystyy. Merenrantapaikka oli sen verran tuulinen, että ajettiin 10 kilometriä vielä eteenpäin siitä. Tässä ollaan tien vieressä Lakselvin pohjoispuolella. Mutta hyvä oli tähän jää. Se on tämmönen hieno joki. En tiedä vielä minkä niminen tuo joki on, mutta sitähän voidaan kohta katsoa sitäkin. Aletaan tässä iltapuuhiin. Leiri on pystyssä. Ja tässä on sitten ilta hyvää aikaa miettiä mitä sitä tekee. Siinä on illaa eväät ja tällä mennään. Ihan varmasti riittävän hyvät tälle leiripaikalle. Aletaan tekemään ruokaa. Tekemään. Otetaan se lihapiirakka. Laitetaan se tuohon puun päälle ja hetken päästä käännetään sitä. Ja siihen toinen viereen. Sillä lähtee nälkä. Sitten kun ne on ollut siinä nuotella tarpeeksi kauan, eli sopivasti, niin sitten vaan näin. Ei se sen kummempaa ole leirievään tekeminen ja syöminen. Naltioon, missä taivas maata lähenee. Se on semmonen homma, että täällä Norjan takametsissä ei ole niin paljon näitä yökerhoja. Ne pitää ottaa se yökerho itse matkaan. Ne saa vähän niinku chico. Disko, se on pienikin disko. Eipä muuta. Joo. Sompio, maamiesten tumman kotiin. Vieläkin kavakka, laitistaapi hurjaa pailakka. Aika kovaan tuuleen täällä herättiin ja sateeseen. Luin tuossa justiin säätiedotuksen, niin tuonne Havosundiin on 2-30 senttiä tulossa lunta illalla ja huomenna koko päivän. Niin nyt lähdetään kyllä silleen tekemään, että aamupala äkkiä tässä ja pakataan kamat ja kävästään mutka siellä. Ja sitten lähdetään kohti altaa siitä. Ja ehkä Suomen puolelle katsotaan sitä altasäätä sitten myöhemmin. Mukaan lähti ajaa 4 astetta, täällä on lämmintä. Tuulee aivan helkattiin. Elikkä siinä värähtyy justi. Täällä on niinku myrskyvaroitus tuolla Havosundissa. Veneitä ei kestäisi vesitä laittaa ja niin poispäin. Mutta onneksi ei vaan veneellä liikenteessä, vaan motskarilla. Aika isoja nämä vuonot täällä on Norjassa. Suomessahan on vähän pienempi. Lunta. Tultiin Ryssämarkkaan ja siinä on Ryssämarkan vanha kirkko. On komikella paikalla. Sinne on Havosundia, Nordkappia ja Honningsvåggia tarjolla. Kohta joku Storbergetin maisemaa tai joku vastaava tämmönen systeemi, mä käyn se katsomassa. Tuossa ei hirveästi ollut mitään selitettä tähän paikkaan, että mikä tässä on, onko tässä joku sotamuistomerkki vai mikä.
On tämä ihan kauniin näköinen siis tämä joki tässä, joka virtaa. Se varmaan se on tämä paikan funktio. Jos mä olisin laittanut tälle paikalle nimen, niin mä olisin laittanut Tuulimäki tälle nimeksi, niin täällä kyllä tuulee. Joo, eikä lähdetä etenemään tuonne sadepilven luokse. Mä vissiin tykkään tästä sateesta. Ketä ne muuten tulisi pahimpaan mahdollisen keliin. Pakko lähteä aina. Joo. Tältä puolella ei muuten enää merikään ole rauhallinen. Kunnon vaahtopäivä. Oho. Vitsi mitkä aallot. Aivan mahtavaa. Sen tulee jarakoihin. Vaikka nämä yläperän pistot on aika monet tullut käytyä katsomassa jo. Itse asiassa varmaan melkein kaikki. Täällä on kyllä ollut jotenkin eri tavalla kaunista. Täällä on vähän samantyylinen mesta kuin tuo Hamningbergiin meno, mutta tässä on minusta vähän leviämpi tämä tie, itse asiassa paljonkin leviämpi tie. Asutusta on enemmän. Ja melkein yhtä karua oli tossa. Tässä mennään varmaan aika ylängölle nyt Snefjordista. 231 metriä on korkeutta nyt merenpinnasta ja pakkasta ei ole vielä, mutta laskee lämpötila. Ja tässä varmaan on vähän huono keli illalla. Siistin kiviesteen ovat rakentaneet norjalaiset tuohon. Sitähän ollaankin perin. Tämä on aika iso paikka loppuviime. Tulee joku Arctic View tuolla vasemmalla. Tää on sielläkin kohta. Ensin laitan tän kylän läpi, mitä täällä näkyy. ,1 kilometriä on vielä Arctic Viewille. Kohta alkaa muuten poosaamaan aika reilusti. Semmonen tuuli, että ihan snadisti hakee motskari, että minne tässä lähetään vai lähetään. Ei välttämättä nimittäin pysy moottoripyörä pystyssä. En tiedä kuuleeko tästä mitään. Aivan älytön tuuli. Siinä sitä Arctic View. Nyt on nimittäin HC-keli tällä perällä. Nyt pitää alkaa katsoa mihin tämä pyörä saa. Siis tässä pitää pitää moottoripyörää jarrulla paikalla, että tämä pysyy. Äsken ihan maksimivoimat, että
Sai piirrettyä pystyssä koko vehke. Nyt on nimittäin jännä paikka. Saattaa pysyä tässä. Joo. Lähdetään kattelemaan. Oikeesti. Saa. On kyllä melkoinen keli. Ihan hyvä. Ei ole sääskiä ja ei täällä kyllä ole ketään muutakaan. Olen melko vakuuttunut, että dronea täällä ei tarvitse lentää. Älä mene tästä eteenpäin. Joo, voin kertoa, että en mene. Kannattaisi tännekin kääntyä. Olisi jäänyt tämä keli kyllä kokematta. Ei voinut kuvitella, että tämmönen tuuri oli täällä. Pyöräraukka pyrkii olemaan pystyssä. Sillä ei näkynyt oikein mitään liikettä, ei kahvia eikä mitään. Jännettä, siinä on valot päällä tosiaan, mutta ei ole ketään kotona. Lähdetäänpä kattoo tonne, miten päästään pois tässä, kun tulee tommonen takatuuri tuossa justiin. Se voi antaa vähän sillä tavalla vauhtia, että ei oikein haluttaisi kokea semmoista. Joo. Oli tällä kertaa tekemätön paikka. Lämpöliivi laittaa kiinni. Se oli Arctic View. Kyllä suosittelen käymään, että ihan kiva. Ja nyt sivuu tuulta tästä vähän, että vielä otamme noin. Tänne norjalaiset noin herkkiä, jotakin myrskyvaroituksia laittaa tännekin pystyyn. Eihän täällä ole edes kunnolla vielä. Tai sitten onkin vasta se esimyrsky. Joo, sen verran katon säätiedotusta, että on se vieläkin lupaa sitä myrskyä kyllä illaksi ja yöksi. Ei tänne hassaa kyllä matkalla jää. Muuten jää kotimatka vähän hankalampi taakse, kun tulee 30 senttiä lunta. Nytpä onkin plani sitten semmonen, että mennään vähän rauhallisemmalle paikalle tuonne taukopaikalle, pikku tauko siinä, lataan akkuja ja jatketaan sitten ajomatkaa. Kyllä minusta tänne kannatti tulla, vaikka en nyt asumaan tällä kertaa jääkään. Toivottavasti tässä olisi jonkunlaista suojaa. Selviikan tämmöisellä taukopaikalla ollaan. Harvinaista kyllä. Tuli norjalaiset laittanut vessan kiinni. Ei tässä kovin suojaisen paikkaan sitten päästäkään. Melkoinen labyrintti tämä kyllä on. No aika hauskoja oikeasti nämä norjalaiset taukopaikat. Ne tekee tämmöistä arkkitehtuuria tänne oikein. Kyllähän näihin mielellään pysähtyy ennen kuin semmoiseen 70-luvun vanhaan vessan köppänä, jota ei ole siis 70-luvun jälkeen varmaan peistykään. Se on vielä tuommoinen nuotiopaikka. Eiköhän jatketa ajamista kohti altaa. Tuosta käännetään altaan. Altassa otettiin hotellimajoitus. Ihan kiva.
Kohta tehdään pikkuhuolto tuohon lähinnä kenkäosastoon ja hanskaosastoon, että muuten ei kyllä vesi tullut läpi. Täällä on kyllä näin hotelliksi melko askettiset ruuat. Purkki lihapullia ja näitä vaan tästä lämmittämättä. Kyytipojaksi vähän olutta vielä tuosta. Joo, tänään oli semmonen 3,5 kilometrin päivä. Sieltä Laxellöi pohjoispuolelta sinne Havosundiin ja sieltä sitten taas tänne altaan. Motoristin itse arvostaa sitä tässä paikassa, että tähän niin pääsee aika helposti parkkipaikalle vaan tosta ja PIN-koodilla sisään. Ei tarvitse roudata kamoja pitkälle. Lämpötila on tänään ollut semmonen 1-4 astetta koko päivän. Kylmä ei ole missään vaiheessa silti tullut, mutta aivan sikamärkä keli. Huomenna lähdetäänkin sitten ajamaan tuonne Kautokeinoa kohti ja sieltä Enontekiön Hettaan ja sieltä hipsutellaan kotiin. Hyvä ajopäivä tänään. Tätä aika mahtava meri on nyt. Äsken satoi lunta. Kohta lähdetään ajelemaan. Kaksi ja puoli astetta lämmintä ja takaa lunta tulee. Pakia lähteä sytkyttelemään. Siitä käännytään Eurooppa 45 Kautokeinoa kohti. Mehän mennään tässä nyt semmoseen hienon kanjoninkin läpi. Itse asiassa ensimmäinen kerta kun ajan tähän suuntaan tätä reittiä. Vastaan tulevat autot, kahot täynnä lunta. Osassa ainakin. Mietin eilen, että se olisi lumisateisempaa täällä niin ihan merenrannalla, mutta ilmeisesti olen väärässä siinä, että se onkin tuolla sisämaassa sitten se pahin myräkkä. Tähän tänne vähän lähdettiin hakemaankin kyllä, että jossain se oli, että on huono keli tulossa. Ja nyt se on sitten se huono keli tässä. Tässä olisi 441 kilometriä vielä kotia. Ajetaan niinkö 40. Kyllä hetken tietenkin saattaa ottaa jännettä lokakuussa ja tämmönenkin. Kamonnoria ei nyt pitäisi. Ei tälleen saisi rankasti kesämoboilia. No niin, se on nollassa virallisesti keli. Elikkä tienpinta on jäässä. Täällä on jotenkin älyttömän kaunista nyt. Ensi lumisataa, niin on hienon näköinen mesta. Salta ja Kautokeinon välissä on aika paljon tämmöistä kalastusmatkailua. Ja ilmeisesti niin näiden norjalaisten omia juttuja. Tässä on paljon mökkiä ja semmoisia asuntovaunualueita. Kyllä täällä sisämaassa aivan täys talvi on. Tuosta vasemmalle pääsi sinne Karasioelle, mitä kautta tultiin tälle reissulle. Kohta ollaan siinä Kautokeinon kylässä. Sinänsä se on hyvä, että meikäläinen on nyt motskarilla täällä, kun talvi alkanut. Täällä Kautokeinossa järjestetään vesikrossin, moottorikelkka vesikrossin kisat, niin eihän ne talvella ajelle täällä moottorikelkat. Näkyy, että on kesäharrastus se. Saavutaan Norjan ja Suomen rajalle. Kohta ollaankin Enontekiön kunnassa.
Ja itse asiassa ollaan EU:ssa myös. Ja mä tsekkaamassa tuota Näkkälän tie vartta, että minkä näköistä siellä on. Tuosta Näkkälästäpä mie en tiedä muuta kuin tuon nimen. Eli Näkkälän kylä ja ilmeisesti se on se Näkkälä järvi sitten se järvi siinä. Se on jäänyt lapsena mulla mieleen, kun se on hauskan kuulon ollut se nimi. Hetan risteyksestä kohti Muoniota. Sonkamutkan munkki kahvipaikka. En oo ikinä käynyt. Enkä nähtäisi tälläkään kertaa käy. Se alkaa matkan loppu hämöttää. Muoniossa ollaan ja myös Kittilä ja sitten oltais 100 kilometriä vaille kotona. Samalla nämä vaarallisimmat kilometrit pitkällä reissulla, kun olet jo melkein siinä kotona, mistä saattaa huomio herpaantua. Se on levilläkin jo laskettelukausi auennut. Tuo 265 kilometriä tuli ajettua ja nyt kotona on taas saunan paikka kyllä. 2 astetta oli pakkasta. Aika laittaa myös uskollinen sotaratsu nukkumaan. Ainakin huomisaamuun asti.